Sanoin vaan, että mä blokkasin sut. Hirvee! Et sä voi blokata mua tolleen, sä oot mun ystävä. Ei ole enää, mä blokkasin sut. Ja sä kehtasit. Nyt mä ei saa blokkiinsa pois. Kato mun kulmakarvo, Röpö. Kato mun kulmakarvo jo. Crewmateina sä voit käydä nyt 2 kertaa ventissä. Sä voit olla ventissä sisällä 3 sekuntia. Joo. Impostor on semmonen hammasolio. Sellaiset isot terähampulat. Alieni. Joo. Rää. Ja sit se yrittää niinku tuhoa kaikki. Sit vaan pitää tehdä niitä tehtäviä. Tehdään tehtäviä. Okei, okay, testissä. Let's go. Ja impostor on muuten Roponen. Ei hyvä, Mankin ei hyvä. Kysyy, kuka toi impostor no on? Niinpä. Me nähdään, okei, Pakpa! Miksi mä pystyn kattoo johonkin tiettyyn suuntiin, okei? Okei, mun lukko näyttää pelottavalta. Oh my god, tekee raivohuuto! Opua, Röpö! Röpö, tuu tänne! Röpö, mennä piiloon! Se on täskeä! Tehtävä! Niin mitä? Hei, täällä on tosi intens tää musiikki ja kaikki. On! Mä aloin näyttää ihan sikä... Ui, kuka siinä oli? Joku kuoli. No niin, hei. Miten tää toimii? Miten te syödettäis näin nopeaa? Missäköhän te olitte? Oh my god, kuoliks joku just mun vieressä? Hä? Mä voin hankkia. Ei, mä kävelen. En kävele. Mitä ihmettä? En mä ollut siellä. Petteri! Okay. Mä oon vähän erilaisempi Petteri, mä syön lihaa tällä kertaa. Petteri, mä luulin, että sä syöt vaan... Mitä ne porot syökää? Siis tää aika menee niin nopeaa. Mitä mun pitää... Sinne meni Nami! Mä tiiän, missä oot. Mä näen kartan, mitä? Siis... Onks mä ainoa? Olet. Missä olet? Juokse! Missä olet? Missä peilassa? Missä? Mä ajattelin, että sä et enää mua. Oh my god. Sä tulit mun lähelle, niin tossa tuli semmonen kunnon musiikki ja sellainen... Joo, älä! Joo, mä sanoin, että mun korvat oli koko ajan siinä musiikissa. Mä kuulin vaan... Mullakin. Mulla oli ihan sama. Joku kaupeli tästä on tullut. Joo, siis yhtäkkiä sä vaan ilmestyit. Oh my lord. Tuossa oli ihan kätevä taskulampuun ominaisuus, mutta Oliko se mistään kotoisin se taskulamppu sun mielestä? No ei se ollut silleen, että mä näin tosi pienen alueen. Sitten se, mihin mä käsin hiiltä, niin tuli semmonen taskulamppu mini-efekti tai semmonen. Mullekin tuli se. Joo, tossa lukee, meillä on 0.3. Okay. Mulla oli vähän paha, kun mä huomasin, että Röpö oli kuollut. Vielä pienemmäksi. Mä huomasin, että Röpö oli kuollut ja mä olin tekemässä täskiä. Sitten mun tuli paniikki, kun mä teen sitä tehtävää, missä pitää painaa ja muistitehtävä. Ja mä oon silleen, että mulla ei ole aikaa tällaiseen, että täällä alkaa vaihtua niin... Tai siis niin. Ihmisiä poistuu pelistä niin nopeasti, kun Pakpa tulee siellä purasee jokaiselta pään irti. Niin mä olin silleen, että Röpö oli just mun vieressä. Mä jätin sen täskin kesken ja lähdin juokseen ja heti sitten Pakpa tuli ja löysi mut. Mut ihan hyvä vinkki muuten, just kun mä katsoin traileri, niin mä vasta tajusin itse, kun mä olin kuollut, niin tuo vasemmassa ylälaidassa on se mittari, siellä näyttää kuin lähellä Pakpa sua on, että jos se lähellä okay. Vaihtaa väriä niin kuin, että se olisi siellä, että kaukas on vihreä, kun se on lähellä, niin se alkaa tyyliin väristä punaisen tai jotain. Okei. Okay. Mä tiedän, että missä päin se on menossa. Sitten mennään uudestaan. No niin. Testataan. Se oli mielenkiintoista. Tässä oikein on hauskaa. Joo. Mä pystyn silittämään mun boboa. Mitä ihmettä? Se on Nedde nyt tällä kertaa. Okei, Nedde, missä sä oot? Oh my god, mitä sä... Röpä juokse. Mä pelottaa, mua pelottaa. Röpä juokse. Monsteri tulee. Petteri juokse, Petteri! Siis tässä on iso kysymys se, että... Mä oon nopee. Tässä on pelottavaa se, että... mikä toi ääni oli? Toi musiikki vaan tuli koivalle. Onks me kaikki samassa huoneessa, legit? Mä nyt en pois täältä! Missä huoneessa te ootte? Ei missä... Varmastikaan täällä. Mä näin! Älä sä äikyttele mua. Missä menit? Okei, olen valmiina menemään piiloon. Niin mäkin. Ei mekään piiloon ihan oikeesti. Mä en uskalla, mä pelottaa jo liikaa. Niin tuomi. Oh my god, tää on kovalla. Joo, kannattaa katsoa sitä mittaria, jos se... Ha! Kyllä on hyvä tunnistaa sille mittaria. Marjus, et sä tunnistaa
Kun mä en tiedä, missä ne on! Oh no. Mä ajattelin, että sulla on tehtävä keskeä. Tehtävä. Mä menet vaan sinne niinku juuri. Oi. Jotenkin, voiko mä tappaa jostain muusta kuin killin nopeasti? Oh my god, mua pelottaa. Toppi, mikä sua pelottaa? Onks sä siellä piilossa? Sit on kovalla musiikki. Mä luulin, mä kuulin vaan hirveet rockimusiikki lähestymään. Mä oon silleen, oh, mitä tää on? Miks sä kuolit, Koppi? Kuolin! Pystyt sä vaihtaa ventistä toiseen? Ei, Röpö kuoli! Mä näin tosta kartasta vaan. Tossa näkyy sen sun venttiili, kun se liikkuu seinään läpi. Nedde 200 IQ. Pitäisikö tota kävelyä hidastaa? Niin toi on aika nopee. Siis Nedde veti niinku ton roundin niinku speedrunissa. Mä en alus nähnyt teitä, mut yhtäkkiä. Onpa kovalla toi musa. Ehkä ihan hyvä, et no ei ne eri ääniä. Joo, älä. Mäkin laitan kolmannen ääniraidalle teijät, niin nyt helpottaa niin paljon. Pupus on rokkautta! Mikä toi oli? Mä pystyn painata sitä! Täynnä näin, Bobo. Mä yritän painaa sitä. Noi. Mä rapsutan Repeä! Oh my god! Oh, vitsi toi on kivaa! Okei, nyt lähtee. Ja Scope on meidän impostor. Okei. No niin, Bobo, kuulit sä? Nyt mä menen lahtaamaan ne. Lää. Ai niin, tää oli tää. Kohta musta tulee hirviä. Katsokaa niin tätä. Niin sit kun timeri on ohi, niin sit impostor voi trackkaa. 8. Mitä minulle tapahtuu? Minä muuttaudun! Minusta tulee! Minä olen hirviä. Siis se näkyy siinä mittarissa nyt niinku se väri. Missä olet? Jos se on lähellä, niin... Oh my god, nyt täällä säikkäilen mua. Hirveetä. Mä säikähdin omi. Mulla pitäis olla oikeesti niinku semmonen hirviä ääniefekti. Kuka? Mitä? Mitenpä se on kauheeta? Tää on ihan... Vitsi, toi oli pelottavaa. Että sitä... Yhtäkkiä Scope vaan tuli tuolta. Siis mä en tiedä miten mä Ei, jos voi vaihtaa vettä. Mä voin seuraa sua. Mäkin voin hauttaa sua. Ai täällä te olette? Oletteko valmiita kuolemaan? Mä yritin tehdä uploadista, toi musiikki meni täällä yhtäkkiä. Kuka on täällä, Petteri? Ei kukaan missään, mene vain. Tuu sulos piilosta, Petteri. Jos muuten lukee, sä oot kuollut. Nauti kaauksesta. Joo, sit sä et tehdä enää tehtäviä, kun sä oot kuollut. Pysykää 36 sekkaa vielä. Pysykää piilossa. Jep. Mä en pääse enää yhtenkään venttiiliin. Hei, 20 sekkaa enää, Nami, let's go! Niin vitsi, tää on musta, vois pehtaa tälleen. Mä voin tulla vaan tinkempään. Mä tuhlasin mun venttiilini. Minkä sä oot fiksu? Minä vielä teidät kiinni saan! Mä keksytän, miten tää peli voitetaan. Jep, sä oot fiksu. Nyt mä tiedän, miten tää voitetaan. Jos sä oot kuollut, niin mä oon tota spehtausta. Tämä on ahdistavaa. Ja voitto! Siis sanotaanko silleen, että... Mitä? Mä en leikit kuule mitään, koska tää musiikki oli ihan kovalla. Apua, se näkee sut kartas. Mikä vittu se näkee kartas? Mitä tää voi kartoittaa? Pysyt sä niinku poistuu täältä vai? Pitääks mun venaa? Se voi vaihtaa venttiä. Se voi niinku mennä pois. Kuka ei sanonut mulle, että voi vaihtaa venttiä? Joo, voi vaihtaa venttiä. Siis mitä tässä tapahtuu nyt? Mitä tässä tapahtuu? Älä missä mä säikytän mua. Katsotaas missä se menee. Tulee.
Paina väärä nappia. Nyt sieltä ventistä ulos. Tämä on ahdistavaa. Voitko aika loppua jo? Minä en tykkää. Siis kaverit. Kaverit, pakko sanoa yksi juttu. Tää on hauskaa ekaa kertaa, mut herra jumala, toi musiikki oli niin kova. Mä en oikeesti pystynyt kuulemaan mitään mut kuin ton musiikin. Laitan kertaa sitä pienemmälle. Joo, mä laitan vähän liian myöhään, mutta toi oli oikeesti liian jännä. Mä en tiennyt, että tossa oli niinku lisäaikaa ja mä olisin pystynyt niinku katsoa, että siellä tulee ne sykkeet, että mä näen teidät jossain siellä kartalla. Mutta ainakin okay, nyt on hyvä. Nyt näyttää siltä, että on tasapainotettu, että meidän asetukset on hyviä. Ei ole liian vaikeeta, koska tossa oli niinku, sano nyt mikä se oli. Ei pysty juosta niin kovaa. Ja sit pystyy olla ventis pidempään. Ja niitä venttinäköjä pystyy vaihtaa vai? Joo, pystyy. Voi vitsi, mä kuolin Neddelle ihan turhaa sillä. Okei. Okay.